Terve! Ja tervetuloa 10 000 tilaajan spesiaalin pariin. Eli tämä on nyt se monien toivoma tilaesittely nyt sitten. Kiitos vaan kaikille tilaajille. Hieno juttu, että on päästy 10 000:iin, saatu se rikki ja tästä on nyt sitten suunta vaan ylöspäin niin sanotusti, että ei muuta kuin jos on uusia katsojia siellä ruudun toisella puolella, niin ottakaahan kanava tilaukseen, niin saadaan se toinenkin 10 000 vaikka sitten jossain vaiheessa. Mut joo, tämän videon aiheena siis tilaesittely ja mä vähän kerron tilan historiasta pikkasen ja vanhemmista sukupolvista silleen lyhyesti ja sitten vähän esittelen tätä tilaa ja tilakeskusta. Mutta lähdetään vaikka liikenteeseen siitä, minkä tuossa jo näittekin tuossa pienessä introssa. Oli se vanha valokuva. Ja se on vuodelta 1913. Ja siinä on mun iso isä. Eli Kalle Penttilä. Ja hänen vaimonsa Hilda. Ja siellä näkyy se pieni koppa siellä maassa pellolla ja siellä on sitten joku lapsista, ei tiedä kukaan, että kuka siellä on, mutta joku pikku natiainen siellä on. Joo, eli tämä tilahan on ollut meidän suvulla 1865 vuodesta asti. Ja tämä päärakennus on rakennettu 1895. Ja tarina kertoo, että Kalle meni aika hyvin naimisiin ja sai sitten vaimonsa kotitilan mettiä hakata, tai metsurit hakkas, 2 metsuria hakkas 2 vuotta. Niin paljon kuin ehti vaan hakkaamaan, niin puuta sieltä. Ja sen seurauksena sitten taloon ei rakennettu vaan lisäosaa, vaan melkein koko päärakennusta levennettiin ja rakennettiin kellari. Tässä on nyt sitten kuva siitä, kun sitä taloa on levennetty. Elikkä se levennys lähtee, eli tämä on tehty tämä kuisti tähän. Se on nyt tuo syreenipuskan takana, mutta se lähtee niin kuin tosta seinästä tänne päin. On koko talo on levennetty ja sitten samalla on tehty tämä kellari tänne. Että aika lailla uusiksi tehty kokonaan tämän puolen pääty. Siellä on miehet laittamassa kattotuolia paikalleen. Ja samalla vähän sitten koristeltiin taloa samalla. Moni sanookin, että tämä on kartano, mutta tämä ei ole kartano, koska meillä ei ole hevostallia eikä golfkenttää. Ne on meidän mittari sille, että se on sitten kartano vasta kun on golfkenttä ja hevostalli. Meiltä ei löydy kumpaakaan. No Kallesta lyhyesti. Kalle oli aika monitaitoinen ihminen ja rakenteli kaiken näköistä viulusta höyrykoneisiin ja kaikkea siltä väliltä. Muun muassa tuulimyllyn teki tähän pihapiiriin, joka sitten pumppasi vettä tänne päärakennukseen. Ja sitten Kallen poika, eli Eero oli mun pappani ja Eero alkoi pitää 51 vuonna tilaa. Eero oli sodan käynyt mies ja aika kova kalastaa ja metsästää. Siinä määrin kova, että mun isäni Matti niin
pakotettiin kalaa ja mettälle sitten sen verran usein, että ei sitten enää omalla aikuisiällään se homma kiinnostanut kauheasti ja se perinne katkesi sitten vähän niin kuin siihen. Itse en myöskään ole kauhean metsästään enkä kalastaa. Ja sitten mun isäni Matti alkoi pitää tilaa 84 vuonna. Ja 86 tehtiin sitten varsinainen sukupolvenvaihdos. Ja siinä oli sitten vähän aikaa pidettiin vielä eläimiä, oli silloin lehmiä. Mäkin muistan sen ajan. Ja lehmät lähti sitten 92. Ja 88 vuonna alettiin sitten viljelemään mansikkaa. Ja sitä oli varmaan, olisiko 7 hehtaaria ollut parhaimmillaan. Mansikkaa ja hernettä. Ja tilamyyntiä siis. Ja sitten sen jälkeen mansikan myynti loppui 2002. Ja sitten mun isäni veljensä kanssa innostui tuommoisesta maastoautosafari-hommasta. Ja siitä jatkettiin sitten melkein niihin päiviin asti, tai vähän itse asiassa ylittekin, kun minä ostin sitten tilan, eli 2017. Ja niitä jatkettiin sitten, olisiko parisen vuotta vielä sen jälkeen niitä maastoautosafari-hommia. Se oli tämmöistä elämysmatkailutoimintaa sitten. Ja sitten kun ne loppu, niin mä oon sitten keskittynyt enemmänkin tuohon maanrakennushommaan ja polttopuuhommaan ja metsänhoitoon, että pellot on kaikki vuokralla. Että en oikein nähnyt sitten järkeväksi lähteä siihen viljelystouhuun. Investoinnit olisi ollut sen verran isot, että ja pinta-alat sen verran pieniä, että en nähnyt sitä sitten järkeväksi tai kannattavaksi. Mutta siinä oli vähän niin kuin lyhyesti historiasta, niin mulla on tuossa vähän vanhoja ilmakuvia, me voitaisiin katsoa vähän niitä ja muutama valokuva, niin katsotaan vähän niitä ja mä vähän samalla selostan sitten, että mitä missäkin kuvassa sitten on. No niin, eli tässä on nyt ilmakuva vuodelta 1959. Ja tässä näkyy toi vanha navetta. Ja tuolla näkyy itse asiassa lautataapeli, missä on uutta navettaa varten puutavaraa. Eli tää purettiin heti seuraavana vuonna, eli 60. Ja rakennettiin uusi, semmoinen tiiliverhoiltu osaksi. Ja sen kanssa kävi sillain, että se rakennettiin, tämä vanha purettiin. Ja parin 3 vuoden päästä se palo se uusi navetta. Ja sitten se rakennettiin samanlaiseksi uudestaan. Eli sen kanssa kävi semmoinen sattumus. Ja tätä rakennusta ei enää ole. Tämä on vanha aitta. Ja se on purettu 72 vuonna. Ja siitä on itse asiassa osa on mun setäni kesämökkitontilla niin semmoisena takkatupana. Eli se jatkaa elämäänsä vielä siellä. No sitten on... Täällä on vanha jyväaitta, jota sitäkään ei ole enää ihan tässä muodossaan. Eli se on joskus 2010, oisko, myyty tämä kehikko. Tämä oli hirsirakennus ja se kehikko myytiin ja
siitä yksi mies rakensi itsellensä sitten kesämökin tuohon 5 kilometrin päähän mun maille itse asiassa. Tai osti tontin mun mailta ja rakensi sen sinne sitten kesämökiksi. Ihan siistin näköinen rakennus vielä nykyään. No sitten täällä on vanha paja. Ja sekin on sitten edelleen olemassa ihan noilla sijoillansa. Ja se on siis, oli ihan vanha paja, eli metallitöitä tehtiin siellä. Ja tosta rakennuksesta mulla ei ole tietoa, mikä tää pikkumökki on. Mutta täällä on sitten tää vanha riihi näkyy täällä. Eli täällä oli ainakin silloin, kun mä olin pieni, niin oli vanha lavakuivuri. Ja se oli vielä silloin käytössä, kun mä olin pieni, mutta sitten se jossain vaiheessa, kun maanviljelys loppui, olisiko se sitten silloin 88 vuonna, kun alettiin mansikkaa viljeleen, niin varmaan sitten viimeisiä kertoja ollut silloin käytössä. Mutta rakennus on edelleen pystyssä ihan sellaisenaan. Näitä pikkutönöjä tässä edessä ei ole enää. Mä en tiedä mitä nämä on. Mutta tämä osa ja tämä mikä täällä takana on, niin on vielä pystyssä. Siellä on vähän lautavarastoa ja se on sellaista katon alasta tilaa, kylmää varastoa. Ja mitäs sitten tästäkään mä en tiedä, mikä rakennus tää on. En huomannut isäukolta kysyä, että mikä se on. Tässä näkyy vähän huonosti, tuossa on seuraavassa kuvassa näkyy paremmin, mutta tässä on se Kallen rakentama tuulimylly. Oli tossa kohtaa ja siitä se sitten pumppasi vettä. Täällä oli täällä päärakennuksen vintillä tässä piipun juuressa. Täällä vintillä oli sitten vesisäiliö, mihinkä se pumppasi sitä vettä ja sieltä saatiin sitten niinku vesitaloon. Ja tässä näkyy vielä itse asiassa on tää valtaoja kaivettu tähän pellon reunaan. Menee tosta mun maitten poikki. Vielä ojamaakki on tässä penkalla levittämättä. Mutta katsotaan sitten seuraava kuva. No niin, eli tässä on sitten seuraava ilmakuva, mikä on, tämä on vuodelta 65. Ja tämä on vähän eri suunnasta kuin toi edellinen otettu, mutta tässä näkyy päärakennus ja aitta. Tämä rakennus, en huomannut tuossa äsken sanoa, tämä on mitä me sanotaan liiteriksi. Eli siellä on ollut vanha puuliiteri, no siellä on edelleenkin puuliiteri vielä. Ja sitten autokatoksena se on vähän niin kuin ollut, tosin nyt vähän vähemmän sitä virkaa ajaa, kun me on siirretty vähän sitten pitämään autoja tuolla konehallilla. Ja tässä se nyt on vielä aika lailla ryhdissään. Peilaa vähän ikävästi toi valo, koitetaan vähän kääntää. Niin, vielä ryhdissään tässä kohtaa. Nykyään se on aika lailla tippunut perustuksiltaansa ja alkaa olemaan aika rumasti vähän kallellaan. Että se on mikä rakennus varmaan, mikä sitten seuraavaksi uusitaan kyllä. No tässä näkyy tää navetta. Tässä kohtaa se on jo palanut ja rakennettu uudestaan. Eli se on nyt tossa mallissaan, mitä se nykyään on. Tai nykyäänkin on. Että mitään navettarakenteitahan siellä ei enää oo. Että ne on purettu pois ja sit sinne on rakennettu vähän lämmintä varastotilaa. Ja sitten siellä on meidän puuverstas, joka tosin tällä hetkellä on aika lailla täys rojua.
Mutta tuossa näkyy toi tuulimylly sitten paremmin. Mä en ole ihan varma, onko se tässä kuvassa enää käytössä. Näyttää vähän kärsineeltä toi ropelli, mutta siinä se on ollut sitten. Tuossa näkyy toi kuusi, mikä on tuo talon päädyssä. Se on 65 vuonna ollut sitten niin kuin ton kokoinen. Ja muuten tää nyt onkin, tässä näkyy, menee vielä tie tästä ihan talon edestä. Ja se itse asiassa tuossa seuraavassa kuvassa näkyykin, että sitä ei enää oo, se on tehty nurmikoksi. Ja mehän on nyt sitten jokunen vuosi takaperin, niin tehty se tie siihen sitten uudestaan. Mutta katsotaan tuosta sitten seuraavaa ilmakuvaa. No niin, eli tämä on nyt sitten 91 vuodelta tämä kuva, ja niin kuin näkyy, niin siinä on mansikkaa jo jonkun verran. Tälläkin puolella on, ja tuollakin taitaa jotain olla, kun siellä on harsoa levitetty. Ja tässä nyt ei ole sitten enää sitä aittaa. Se on silloin 72 vuonna purettu pois, ja päärakennus on aika lailla samalla mallillaan. Ainut, että täällä yläkerrassa on tää huoneen puoli, niin siihen on tommonen terassi tehty. Että se oli siinä 65 vuoden kuvassa, niin tää oli vielä ihan niinku ehjää seinää tässä kohtaa. Että tässä nyt ei oikein muuta kauheasti sitten eroa ole tuohon edelliseen, mutta sitten olisi vielä yksi ilmakuva, olisi, katsotaan mitä siinä on tapahtunut. No niin, sitten on vielä yksi ilmakuva. Tämä on 2006 vuodelta. Ja tässä nyt selvästi näkyy sitten jo, että tänne on tullut konehalli. Ja mansikkapellot on vaihtunut viljapelloiksi. Ja se unohtui sanoa varmaan, että 92 vuonna lähti elukat sitten. En muista, sanoiko siinä alussa. No sitten täällä on tämmönen rakennus. Näkyy vähän kattoa, mitä me sanotaan kioskiksi. Ja se liittyy sitten tuohon maastoautosafari-hommaan. Täällä yksi auto vähän pilkottaakin. Niin siihen touhuun sitten liittyy se rakennus. Se oli vähän niin kuin sellainen vastaanottorakennus vieraille sitten tai asiakkaille. No sitten tässä näkyy tämmöinen kesäkeittiörakennus, mikä kanssa on tehty tuossa 2000-luvun alkupuolella. Sitä sanotaan niituks. Se on semmoinen, kesäkeittiö. Ja kauheasti ei paljon muuta ole. Tuossa näkyy se sama kuusi. Se on jo vähän kasvanut sitten ton verran isoksi. Ei ole tullut nyt otettua sitten vielä uutta kuvaa, kun toi uusi halli on valmistunut tänne sitten tänne takapuolelle. Sen verran mä voisin vielä sanoa, jokunen varmaan tietää mikä tämä on. Elikkä tää on mitä anoppi sanoo naimakirjaksi. Elikkä täällä on maatiloja. Ja tämä kirja on
64 vuodelta, eli mun pappani ajalta. Ja tää on siis tämmönen kirja, mihinkä on saanut sitten ostaa tämmösen pienen palstan sitten omaa tilansa varten ja kertoo vähän, että mitä täältä löytyy tai tilalta löytyy. Ja mä voisin tästä pienen pätkän lukee. Tää on ihan silleen hauskaa lukea, kun vertaa mitä nykyään on maatiloilla. Täällä lukee tälleen muun muassa, että hirsinen päärakennus vuodelta 1895 uusittiin 1934. Eli silloin se tehtiin se levennys ja kellarihomma. Se sisältää 10 huonetta. Lautarakenteinen tiilivuorattu karjarakennus vuodelta 60. Eli tämä on nyt sitten se uusi navetta, mikä palo sitten pari vuotta toi jälkeen. Käsittää kotieläintilat. Erillisenä on tarvittavat talousrakennukset. Tilalla on traktori, viljankuivuri ja hevonen. Savimultamaissa on viljelty leipä- ja rehuviljaa, rypsiä, perunaa sekä heinää. Kuusivaltaiseen havumetsään on istutettu 30-35 000 kuusentainta ja metsä on osittain ojitettu. Hakkuut on suoritettu metsänhoidollisesti. Suomen karja käsittää 7 lypsävää ja 6 nuorta. Vähän eri määriä mitä nykyään. Lihotussikoja on 3-5 ja kanoja 40. Isäntä on metsänhoitoyhdistyksen ja metsästysseuran puheenjohtaja. Elikkä tämmöstä. No, tästä päärakennuksesta voisi nyt sen verran vielä sanoa, kun sen monia tuntuu niin kauheasti kiinnostavan. Eli siinä nyt ne vuosiluvut tuli, mutta tämä on siis moni isäntä, siis jokainen isäntä on vuorollaansa rempannut enemmän tai vähemmän. Ja 90-luvulla mun isäni remontoi sitten vähän enemmän, eli silloin tehtiin vähän niin kuin tähän nykymuotoonsa tämä rakennus ja ikkunat uusittiin ja sen sellaista. Keskuslämmitys taisi tulla 74 vuonna. Ja toi toinen pääty, mikä nyt on niin kuin lähempänä tätä konehallia, niin se on nyt kaluttu ihan tyhjäksi, eli se on purettu käytännössä ihan runkoa myöten ja se pitäisi nyt sitten meidän tehdä kokonaan uusiksi alusta asti. Ja tavoitteena olisi tässä nytten muutaman seuraavan vuoden aikana saada se sitten kokonaan rempattua ja asuttavaan kuntoon. Ja mitähän vielä? Katto on uusittu 2000 vuonna ja 21 vuonna se on sitten maalattu uusiksi, tiilikatto. Se siitä varmaan. No sitten yksi muuten unohtui sanoa tuosta yhdestä ilmakuvasta, eli täällä on ollut myös oma saha. Täällä tontilla Kallella on ollut oma saha, höyrykoneen pyörittämä saha, ja se on sitten purettu joskus 40-luvulla. Ei toi isäukkokaan muistanut sitten, tai tiennyt sitä tarkkaa lukua, kun se on ennen sen syntymää purettu pois. No sitten on toi konehalli, eli se on tosiaan 2005 joulukuussa valmistunut, ja siinä on tuommoinen vajaa 104 on sitä lämmintä korjaamotilaa siinä, ja sitten siinä on hakevarasto ja lämpökeskus, eli tämä päärakennus, toi konehalli ja sitten
toi vanha navetta, niin ne lämpiää sitten hakkeella. Ja sitten siinä on myös vähän kylmää varastotilaa, missä muun muassa on sitten noi tyhjät lavat tuohon polttopuutouhuun ja sitten on meidän autot on siellä nyt sitten ollut. No sitten on toi viimeisin rakennus, eli toi puuhalliksi, mitä me puhutaan. Se on ihan tommonen kylmä varastotila käytännössä. Ovet siitä vielä puuttuu, kun se nyt on vähän vielä mietinnässä, että minkälaiset siihen täytyisi laittaa, mutta muuten se on valmis. Eli käytännössä se on niin kuin viime vuonna valmistunut. Ja sitten oli se riihi. No siitä nyt tulikin sanottua suurimmat tiedot sitten. Siinä nyt ei kauheasti ole mitään ihmeellistä. Semmoinen lautarakenteinen vanha riihi. Joo. Siinäpä varmaan nyt sitten rakennuskanta tolleen pääpiirteettäin. Voitaisiin varmaan seuraavaksi puhua vähän sitten musta itsestäni, kun sitäkin on muutamat kyselyt, että olisi kiva kuulla vähän, että mitä on itse tullut tehtyä ja mitenkä on tähän päätynyt sitten tilaa pitää. Koulutukseltanihan mä oon elektroniikka-asentaja, valmistunut 2003 Kangasalan ammattikoulusta ja päivääkään en ole niitä hommia sitten tehnyt, mutta semmoinen koulu tuli nyt sitten käytyä. No kotonahan tuli tietysti sitten tehtyä, puuhattua kaiken näköistä maatilahommaa. Ja ensimmäinen kosketus noihin kaivuuhommiin, niin en muista kyllä tarkkaa vuotta, koska oli. Olisinkohan mä ollut joku varmaan 14 ehkä. Niin semmoinen vanha takatuuppari Zetori, mihinkä oli asennettu sitten kaivuulaite sinne perään. Ja se oli niinku ensimmäinen kaivinkone, millä mä sitten pääsin puuhailemaan. Ja sillä sitten tuli jotain kiviä kaiveltua tuolta pellolta ja sitten jossain vaiheessa sen kioskin perustukset tuli kaivettua myös sillä sitten. Hei. Joo. Pitääpä keskeyttää tämä video. Nyt on siis ollut pakkasia tässä nyt viikon verran, vähän toista viikkoa, tuosta -25. Täytyypä tästä lähteä nyt sytyttää lämpökeskusta, kun se on nyt vaihteeksi sammunut. No niin, saatiin taas tulipannun pesään, niin tarkennee vähän aikaa. Se on niin tyhjä se hakevarasto, että se menee niin kuin jäätyy se hake semmoisiksi kamiksi ja sitten se ei oikein tykkää toi syöttölaitteisto niistä, kun ne valosilmät menee tukkoon, kun siellä on niitä kauheita kökköjä siellä ruuvissa. Joo, mihinkäs me jäätiin? Varmaan tohon Lokomo-hommaan, eli sitten tuli 2000-luvun alkupuolella tuli tommonen Lokomo 325, semmonen tela-alustainen vuosimallia 74, myös kulkee nimellä soutulaite. Siinä on kaksi kahvaa, jotka liikkuu tälleen niinku edestakaisin ja sitten napit on, millä käytetään liukupuomia ja kauhaa. Joo. No sitten 2005 vuonna mä menin armeijaan Parolannummelle. Ja
siellä meni sitten panssarivaunukomppaniaan ja Leopardia ajaan sinne ja siellä meni sitten vuoden päivät. No sitten ensimmäinen tommonen, missä olin ulkopuolella hommissa, niin varmaan isän serkulla olin ajamassa traktoria, traktorikuskina ja vähän jotain kaivinkonehommia siinä sitten samalla. Ja 2007 vuonna sitten silloinen tyttöystävä, nykyinen vaimo, eli Johanna muutti Helsinkiin tai sai sieltä opiskelupaikan ja muutettiin sitten ensimmäiseen yhteiseen asuntoon sinne. Ja siellä olin sitten ensin olin vähän toista vuotta yhdessä firmassa ja sitten lopun aikaa olin toisessa firmassa, molemmissa tehtiin noita Elisan maakaapelointihommia, eli puhelinkaapelihommia. Ja se oli varmaan, olisiko se ollut 2010 varmaan, ostin ensimmäisen oman koneen. Ja se oli tuommoinen 2003 vuoden katti, 312 C-sarjalainen tela-alustainen ja sillä sitten tuli vähän siinä töiden ohessa puuhailtua omia hommia ja sitten jossain vaiheessa siirrätin sen tänne maalle sitten. No sitten 2013 vuonna muutettiin sitten Helsingistä pois, kun Johannalla päättyi opiskelut siellä ja mä olin sitten vajaan vuoden vielä, muutettiin siis tuohon Pälkäneelle noin 30 kilometrin päähän ja rivarin pätkä ostettiin siitä ja mä kävin sitten vielä vuoden päivät Espoossa hommissa ja siinä tuli sitten jonkin verran, mulla oli semmoinen A3 Audi silloin, niin tuli jonkin verran kilometrejä, kun joka päivä ajot Pälkäneeltä Espooseen ja takaisin. Niin tuli nähtyä toi Hesan motari, niin kuin silleen tuli aika tutuksi. No sit sen jälkeen 2014 vuonna, niin lopetin siellä Espoossa ne hommat ja siirryin tänne Tampereen suuntaan ja siitä asti sitten on tehty Tampereen suunnalla erinäisiä kaivinkonehommia, että taisi ensimmäinen työmaa olla siinä rantatunnelissa ja siellä meni varmaan toista vuotta ja sitten on ollut muutamia semmosia isompia hankkeita, niin kuin Kansiareenalla on ollut ja sitten toi tavara-aseman se siirtohomma, siinä tuli oltua ja nyt on sitten viimeisin työmaa on tuolla Sulkavuoressa on sitten se Tampereella se uusi keskuspuhdistamohomma, niin siellä on nyt oltu jo 2 kesää ja ensi keväänä on sitten tarkoitus mennä vielä jatkaa se valmiiksi. Joo, tällä hetkellä tilan pinta-alat, mikä varmaan monia kiinnostaa, niin pelto on vajaa 40 hehtaaria yhteensä omaa peltoa ja metsää on tuommoinen 230 hehtaaria yhteensä. Että siinä varmaan nyt sitten, mitä nyt äkkiseltään olin tuohon kirjoittanut vähän ylös. Ja eipä siinä varmaan oikeastaan muuta, varmaan jotain kysymyksiä saatto herätä siellä katsojilla, niin laittakaahan kommenttiin, niin mä koitan sitten sinne vastailla. Ei varmaan nyt sitten tällä videolla tämän kummempaa. Toivottavasti oli semmoinen informatiivinen video, missä nyt tuli pääsääntöisesti
koko tilahistoria ja vähän omaakin. Joo. No, eipä tässä varmaan tämän kummempaa, niin katsotaan sitten taas, mitä seuraavalla videolla keksitään, niin painelkaahan tykkäysnappia ja ottakaa kanava tilaukseen, jos oot uusi tuttavuus tällä kanavalla, niin täältä näitä videoita nyt koitetaan puskea nyt sitten vähän useammin, kun on toi jälkikasvu aiheutti tommosen pienen taantuman tuohon kesäkauteen, niin kyllä se tästä sitten taas videotuotantokin lähtee käyntiin. Mutta lätinät sikseen, toivotan kaikille oikein hyvää alkanutta vuotta 2024 ja me nähdään seuraavalla videolla. Se on moro!